Hei, tässä lyhyt preppaus vielä kaikille tutkinnon suorittamiseen, eli millä tavalla sitä kehittämistyötä ja osaamista dokumentoidaan, ja samalla myös pieni ohje, millä tavalla siihen meidän viimeiseen yhteiseen tapaamiseen 28. lokakuuta valmistaudutte. Eli katsotaan lyhyesti vielä, että miten tämä tutkinto suoritetaan, eli millä tavalla se teidän osaaminen sitten dokumentoidaan. Ja tämä on ollut tämä meidän tie. Me aloitimme täällä, henkilökohtaistettiin, mietittiin kehittämistehtäviä, sitten lähdettiin tänne tietopuolisten opintojen pariin, eli vahvistettiin sitä kehittämisosaamista. Samanaikaisesti te olette tehneet niitä omia kehittämisprojektejanne, joilla sitten osoitatte, että te osaatte kehittää tutkinnon perusteiden mukaisesti. Ja nyt sitten on se hetki, kun kannattaa viimeistään aloittaa se dokumentointi, eli kuvaaminen, kirjaaminen, että mitä olen tehnyt. Ja sitten kun se on kaikki tehtynä, niin sitten me arvioimme sen osaamisen ja siitä sitten syntyy se tutkintotodistus. Ja nyt kun me puhutaan näytöistä, eli siitä sen osaamisen näyttämisestä siellä käytännössä, omassa työssä, niin ne näyttöjen dokumentoinnit tehdään tänne meille Elsaan, ja teillä on se oma näyttökurssi, jonka kansi näyttää tältä. Ja tänne te kirjaatte niitä tutkinnon osittain niiden perusteiden mukaisesti, ja siellä on niitä kysymyksiä, joihin odotetaan teidän vastaamaan vähintäänkin. Ja vaikka se ei toteutuisi siinä sinun kehittämistyössäsi, niin siitä huolimatta sinun se osaaminen pitää osoittaa. Eli sitten pitää hakea sitä näyttöä jostain muualta. Ja kannattaa myös hyödyntää siellä tuossa kurssilla olevaa avuksi dokumentointiin palikkaa, josta löytyy sitten erilaisia apuvälineitä. Et jos kokee, että on vaikea dokumentoida siihen Elsan pohjaan, niin voi ottaa sieltä sen Word-pohjan käyttöön ja kirjata siihen kaiken ja liittää sen sitten sinne Elsaan. Ja sitten kannattaa sieltä myöskin hyödyntää niitä visuaalisia työkaluja, joita tarvitaan esimerkiksi palvelumuotoilussa, niin miten asiakaspolku kannattaa hahmottaa, miten asiakaspersoonia kannattaa profiloida ja niin edelleen. Eli sieltä löytyy sitten siihen apuneuvoja ja tietysti toivon, että te myös hyödynnätte ohjausta, eli varaatte multa ohjauskeskusteluaikoja ja silloin voidaan myös katsoa näitä asioita tarkemmin. Ja kun menette sinne teidän näyttökurssille, niin sieltä löytyy kaikki tutkinnon osat ja todellakin niin kirjaa sitä osaamista sen mukaisesti, mitkä tutkinnon osat on sinun tutkintopolussasi. Eli kaikilla on tuo proaktiivinen kehittäminen, mutta sitten erilaisia kombinaatioita näistä valinnaisista ja 2 niitä on valittuna teillä. Näin. Ja sitten arviointikeskustelu, sen te varaatte mun Bookings-kalenterista sit siinä vaiheessa, kun se aineisto on valmiina. Ja sitten teet tiivistelmän siitä, mitä olet kehittänyt. Me emme käy kohta kohdalta sitä Elsa-kurssia läpi, vaan toivotaan, että sulla olisi sellainen PowerPoint-esitys esimerkiksi, missä on ne keskeiset asiat. Ja nyt tässä videossa ei ole niitä eri tutkinnon osien kriittisiä kohtia, mutta tämä esitys tulee teille, niin siitä voitte katsoa ne vielä tarkemmin. Ja nyt kun meillä on se yhteinen Catwalk-tapahtuma, eli Catwalkhan on muotinäytös, tavallaan sen tarkoituksena on ollut esitellä julkisesti tiettyjä muotiluomuksia, mutta nyt me hyödynnämme sitä tässä, eli jokainen teistä pääsee kertomaan siitä omasta kehittämistyöstään. Ja nyt kun te valmistaudutte siihen, niin sehän on osa jo sitä osaamisen osoittamista, eli hyödyntäkää myöskin sitä esitystä siinä arviointikeskustelussa.
näin. Ja tässä vielä lyhyesti tuo meidän viimeinen tapahtuma, eli esittele se oma kehittämistyösi. Ja kerro siinä, että mitä olet kehittänyt, mihin tarpeeseen, mitä sillä tavoitellaan niin kuin tulevaisuuteen suuntautuen, onko jo tullut jotain tuloksia vai onko se vielä vähän vaiheessa, eli ette ole pystyneet sitä ihan täysin hyödyntämään. Ja tätä me sitten kuullaan siellä, jokainen esittelee oman kehittämistyönsä ja varataan semmoinen noin 5 minuuttia jokaiselle esitykselle ja sitten kysymyksiin, kommentointiin, keskusteluun myös 5 minuuttia. Ja nyt kannattaa sitten muistaa, että kun me esitellään niitä Teamsissa, niin testatkaa, että ne teidän esitykset, on ne sitten millä sovelluksella tahansa tehty, että ne sitten toimii siellä Teamsissa ja että osaat myös jakaa sen sitten siellä. Ja me aiomme kutsua Luona Oyn johtoa mukaan tähän catwalkiin ja myös teidän työpaikkaohjaajanne. Ja minä esittelen teille tämän esitysjärjestyksen, luon tietynlaisen pohjan siihen, että miten se olisi järkevä tehdä. Ja tästä se sitten lähtee.